se ei ole kovin yllättävää, että kirjailija kiittää äidinkielen opettajansa. No voi tietysti olla, että ne, heillä on niinku aivan surkeitakin kokemuksia, sitten, mutta että mulla sattui hyvin. Itse asiassa sekä yläasteella että lukiossa. Ja tätä lukion opettajaa kiitän, koska heillä oli vielä suurempi vaikutus sitten ehkä ammatilliseen tulevaisuuteen. Hämeenlinnan lyseon lukio, perinteikäs lukio Hämeenlinnassa. Opettaja oli silloin jo varmaan 60-vuotiaissa sellainen aika vanhan polven äidinkielen opettaja, opettanut siellä jo poikalyseon aikoihin. Mutta ei missään nimessä niin kuin ajastaan jäänyt. Et hyvin silleen musta erinomainen kokenut äidinkielen opettaja, sivistynyt ja kuitenkin silleen osasi hyvin olla nuorison kanssa. No kyllähän rohkaisi siihen suuntaan. Mä olin tietysti ollut semmoinen niin kuin lahjakas ainekirjoittaja, mä olin paljon niin kuin lukeva lapsi aina. Mutta se on ehkä vain yksi mahdollisista poluista ja lukioaikana, kun näitä identiteettejä valitaan, niin sillä on merkitystä, että joku tulee tavallaan aktiivisesti rohkaisemaan. Ja tämä ihminen oli semmoinen, että hän selvästi niin kuin sanoi, että sä oot tavallista parempi kirjoittaja selkeästi ja niin kuin sussa on jotain lahjoja tähän erityistä ja hän niin kuin kannusti siihen suuntaan. Sitten mä vähän itse valitsin siinä vaiheessa oikeastaan pikkasen pieleen. Mä kuvittelin, että musta tulee runoilija ja menen opiskelemaan yliopistolle kirjallisuustiedettä ja se tapahtuu niin. Ja sitten mä jotenkin ajattelin, että mä luen siinä sivussa suomen kieltä. En ihan tiedä miksi, mutta äidinkielenopettajani oli ehkä hieman epäilevä, että eihän nyt ole varma. Hän ei niin kuin nähnyt mua opettajana. Mutta sanoi, että mene vaan, humanistinen tiedekunta kuulostaa hyvältä ja oikein suuntaista sulle. Että tässä mielessä hän kyllä ohjasi mua eteenpäin. Mutta ehkä näki niin kuin jo siinä vaiheessa, että toi kaveri on enemmän kirjoittaja kuin opettaja.